ötökät, kun ne on silleen niinku saattaa tulla ihan puskista. Joo, mä mietin kanssa, että tää on ainoa peli, missä on arachnofobialle safe mode. Joo, se on varmaan toi. Täällä on hämähäkki. Joo, älä täällä tappaa. Juoksi karkuun. Mä oon täällä aloituslaatikolla ilmeisesti. Miten siellä voi spamata hämähäkki aloituslaatikolla? En mä tiedä. Vai erikoista? Missä te ootte? Ei, kun mä näen teidät. Mä asun yläpuolella, mä näen sut täältä. Tässä on hämähäkki meidän välissä. Eiku? Se on muurahainen. Muurahainen, muurahainen. Joo, ne ei tee mitään, ellei niiden kimppuun hyökkää. Mä en päässyt ala-asteen biologiasta läpi. Muurahasta. Sä ette vielä näyttää kunnon hämähäkki. Okei, okay, miten mä saan kamat? Tässä on meidän science stationi. Siellä voi analysoida kaikkia materiaaleja ja muuta. Okei, mun kannattaa ruveta unlockkaamaan näitä vai? Siinä varmaan meillä on siis silleen, mitä me ollaan analysoitu jo, niin ne on varmaan sun käytössä. Joo, myös. Näköjään. Siistiä. Niin, mikä sun science level on nyt? Se näkyy tosta. Täällä on vitosesta avattu jotain. Brain power level 4 505/650. No niin. Se on niinku sama kuin meille. Sama kuin teille. Joo. No niin joo. Yes. Niin siis siellä oli jossain oli että tommosta pienestä vihreästä ötökästä voi tehdä lemmikin. Se on semmonen mikä tulee pomppiin niinku ensin sun viereen ja sitten se lähtee karkuun silleen ihan tahallaan. Itse asiassa tässä on yksi semmonen. Tässä niin tästä voi kai tehdä lemmikin. Oi oi. Se on vaan perhanan nopea, kun se juoksee karkuun. Mikä kirppu se on? Miten se pitää ottaa kiinni sitten? Mä en tiedä yhtään, että pitääkö se lain nukutusnuolella sitten vai miten. Joo, täällä on meidän tämmönen humble abode. Tää on tää on semmonen laite, jolla nää ilmeisesti on kutistunut. Ja tossa ne yritti pelin alussa, kun me aloitettiin, niin tässä piti niinku painella näitä nappeja ja sitten nämä yritti niinku muuttaa itsensä takas normaaliksi ihmiseksi, mutta se meni pieleen jotenkin se koe ja nyt tässä on sitten kaikenlaisia täskejä, mitä se yksi robotti meille antoi. Tuolla on semmoinen science lab tuolla yhden puun sisällä. Mistä teillä on kamaa? Täällä on meidän leiri täällä ylhäällä. Täällä on sitten kaikkea. Täällä voi grillata ja värttinällä tehdä jotain köyttä. Otahan täältä. Tässä on teltta, sulle... tässä on workbench ja siellä on storakea siitä. Kaksi laatikkoa. Pitäisi storakeessa ainakin olla toisessa semmonen huppu, mitä sä voit pistää päälles, niin sä olet vähän armoria siitä ja sitten toisessa oli... No toisessa ei ole oikein mitään erikoista. Niin siinä on muuten se, jos sulla on niinku iso hämähäkin pelko, niin sä en pysty tekemään sitä sellainen niinku vähän iisimmän silmille, niin sanotusti. Joo, mä huomasin, että se oli aika loistava. Me tuli Henin kanssa muutama jumpscare, niin Heni laittoi sen sitten sen vitoseen. Joo, mä oon niin herkkä, että... Tää olisi niinku lapsille sopiva Survivorcraft-peli. Kyllä. Lapsille ja lapsenmielisille. Oi oi, se on puutarhalammikko. Hei, mä voin yrittää. Mistä se tuli? Läkki kiviä mukana. Tapetaan se vaan. Saataisko me kolmisteen? Ota, mä... Tulee sinne. Joka kerta kun Conan Exilesissä ollaan tapeltu tuosta, niin kuollut lemmikkeä. Täällä on luola. Se menee luola. Täällä on sitten enemmän tähän mäkkeen, että... Tulee ulos. No niin, nyt tapetaan se. Mitä? Se on myrkkyä mäkki, se myrkyttää mun. Onko? Joo, ai. Mä oon myrkytetty. Joo, mä kuolin. Ei mä mäkin kuolin kanssa. Okay. Ei tolle pärjää. Pois.
syfyä ja ottaa flippeni. Juokse vaan. Joo, nyt se meni taas. Mulla on stamina. 24 ja 22. Tulee toinen. Sieltä tulee toinen. Aaaah, pahus. Mä vedin pandakeekki. Joo, mä kuolen. Ei, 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 party vibe. Ota, se ei nähnyt varmaan meitä itse asiassa. Juu, täällä ei näe se mitään. Se tulee tän oksaa pitkin, että joo. Mä kehotan, joo. Että juostaan kärkiä. No, helveti iso. Hui saatana! Ei vittu. Me voidaan keskittyä pakenemiseen, kun Flippeni harhauttaa sitä. Ei vittu. Mä blokkasin silti se tappu. Ah! Täällä on toinen. Pääsit sitten nostaa mua. Joo, se henksi pääsee hakemaan kamat, kun mä harhautan tota hämähäkkiä. Okei, niitä on kaksi nyt kasassa. Anna vaan, tässä pitää jokaisen henksin välissä. Henksille tulee yksi. Joo, mä juoksen täällä jo. Kun nostaa mut jompikumpi. Okei. Nyt mä varmaan pääsen nostamaan sut. 10 hekkaa. Äkkiä. 8, 7. Voihan sun perseessä, se on sun perseessä. Valo. Tää! Mä oon alhaalla. Ei! Ah, tää on leppäkerttu. Ai niin muuten, Rami, leppäkertun kanssa aika kovia. Okei. Me koitettiin. Tämäkin on mun perässä. Tappo yhdellä. No, eiks ne ole, niillä on aika hyvät panssarit. Juu. Jep. Joo. Tässä on tuo Ramin pää niin kuin lähellä pitäis olla. Niin lähellä, mutta sillä päin pitäis olla tota... Jouduin päästään hämähäkkiä, joo. Mä näin sen. Se on itse asiassa mun perässä. Joo. Oi vittu! Juoksen vaan tänne. Joo, tuosta on tästä alas. Ala. Siellä on! Jää! Mä otin osumaan. Ei oo kaikkea kotiin vaan. Okei, velin. Sitä on pelottava. Vittu, nyt on useammin. Se oli vähän... Mä katsoin, että äkkiä alas sit siellä alhaalla. Just siellä meidän alhaalla. Joo. Ai vitsi. Vähän sä... Mä oonko tuonne? Pois sieltä. Parantuuks toi heltti normaalisti vai? Se vaatii varmaan joko pandaken tai sitten ruokaa, mikä hiilaa. Sillä niin kuin, se hilaa over time. Well, chewy, but that... Se on joo, se on täällä tuossa elektronisen laitteen vieressä. Niitä on... Hetkinen, onko sitä kaksi vai... Mitä? Joo, se on yksi. Miten näin pitkälle tulee? Se on varmaan yöllä. Tulee meidän beissejä kohta. Äkkiä beissiin. Ovikin. Ei. Pois. Mitä hiilata? Mä yritän haukutella sen pois sieltä. Se on sääst... Ei toi pandakin auta mitään. Se hiilaa pikkuhiljaa. Siinä menee aikaa, että toimii. Siis toi myrkky. Niin pitäis olla niinku jotain niinku anti... Vasta-ainetta. No, vastamyrkkyä joo. Missä se on? No, se on meidän peississä edelleen. Se on meidän peississä. Se tuli vaan seinästä läpi. Mä heittelen ehkä sitä kivillä. Ehkä me heiltiin savesta vähän vielä. Joo, ehkä me nyt tuli niinku ekaa kertaa sinne, että pitäis upgradeata. Mistä me niitä kertaa? Ui saatana! Se on nopee. Mut se on jumissa, se on jumissa. Okei. Mä heittelen sitä kivillä. Hei, me voidaan okay, se on jumissa, mä saan nyt siihen iskuun.
Joo. Mulla on stamina. Aa, oh, se on muki. Okei, okay, se käy flipperi. Flipperi, pysy vaan siellä. Ei, ei mä tuhosin mun teineen seinä. Ei. Ei. Siihen muutama osuma. Mitä sillä? Mä oon nyt saanut 1/10, jos on sinne HP:stä pois. Se on, ja se on jumissa, se on jumissa. Tällainen voitetaan. Tää on tää arkini dinosaurusansa. Nyt saadaan Wolfspidesta hyvät luulit. Jep. Tuli nyt väärälle huulille. Stamina menee. Muistakaa käydä analysoimassa se. Joo, käydään näitä uusia juttuja. Joo, mä sain jotain mukaan, missä se analysointi on. Se on, se on lähellä itse asiassa. Siellä on semmonen teltta siellä, mut varaa ettei se ole enempää. Onks se... On tos. Sitten markkerin siihen. Nurkan takana niin sanotusti. Se oli se kyllä aikamoinen. Huhhuh. Cheat-tyviin. Seinästä läpi tuli. Resourcen analysaattori. Spider Venom. Analyze. Venom arrowja pystytään tekemään. Oi. Sitten Spider Fang. Spider Head Mount. Eli me voidaan pistää sen pää tonne seinälle. Kato me Henni varoitte, että sun taitoisuus soihtu. Kannattaa pistää pois. Mä en saa sitä pois, kun mulla on backpack täynnä, niin mitä ei pysty ottaan pois sitä soihtu. Labra. Nyt on Dead Space. Okei, mielenkiintoista. Those look like idealized geometric shapes in that paint thing. They can't be real. Mitä jos tää onkin vaan sairas simulaatio, niinku Falloutissa on se... Niin joo. Se yks valtti, jossa ne elää. Joo. Niin on joo. Ilmeisesti... Mikä paikka tää? Yhdysvaltain armeija on testannut. Mitä käytit täällä viemiksi? Pienentämiskokeita aikaisemminkin, jos ne... Ton saa ton kerättyä mukaan kävelemällä päin, niin sitten saa sciencea. Kattokaa, mitä täällä on! Joo, me saatiin kaikki. Sitä on kultahammas. Kultahammas. Joo, kyllä. Mega Milk Molar, joo. Joo. Sieltä oli kunnon tuuli varmaan. Jos tarvis... Rikaius Hired sieltä tuu. Okei. No niin. Siis joo, tää on jäänyt ihan huomaamatta, tää paikka. Siellä oli sairaansia tosi paljon. Tälle voi puhua. Ah. Howdy, it's good to see you again. There is no phone, but that is a good idea to ask questions.
as acting science manager, it is definitely not cooked. I'm afraid I cannot give you. What I can say is that we observed it to be a byproduct of the experimentation process. Anything more than that, as acting science manager, I am happy to answer your That is one of Dr. Kelly's most ingenious inventions. The scanner for the bracelet. A portable device which can monitor your vitals. Quite the elegant. As acting science manager, I am happy to answer your questions. A question about me? I am the last existing Burger Lad, Mark IV, created by Dr. Tully. Since his disappearance, I have been continuing his research. I am a fully functional research assistant. I can answer science questions as well as assign tasks for you to complete. Every day, I will have a number of tasks for you. Finish them, and I will reward. Just do not mention anything to OSHA. The last thing I need is another investigation into underage labor practices. Alaikäistä työvoimaa robotille. Cooking, flipping, grilling. I have been adapting my... Though I suspect you will not be needing the latter for a year. Consuming raw or under medium rare. Medium if you must. But if you request well done, like I will show you the truth behind my grilling function. If you want the extra raw... Eli me voidaan vaihtaa raw scienceia niin kuin... Joo, voidaan ostaa niitä... Se on muuten... Joo, se on muuten yhteistä se raw science, niin... Ai pahus, mä kulutin jo kaikki. Ei Muti story basis niin, siinä olisi niinku varaa vielä. Hei, sä voit tehdä sen tai antaa sille sen questi itemin vai mitä se pyysi. Se. Niin Sara Rosa ensin pikkusen. Miten mä annan sen sille Ai niin, mulla pitäisi olla siis sen mukana vaan se quest itemi. Ei mun mielestä. Pitääkö Henry? Mikä quest-itemi siis? Se Clover joku piti rakentaa, sit me rakennettiin sen, niin eihän se pidä olla mukana. Clover... Eikö se niitä vaan, että se rakennettiin? Se ei tainu olla välttämättä tälle. Siis siinähän oli ne questit, jotka me tehtiin, niin nehän siirtyi siis tossa, että ne on tehty. Ne on tehty. Et siitä me ollaan varmaan sit saatu jo. Joo. Täällä on ainoastaan toi Stakina Hayes Burger L chip pitää etsiä, siitä tulisi 2 000. Joo, otetaan. Meillä on pari muutakin sirviä. Kolmehan saa kailla kerrallaan. Tää on vähän niinku tuossa State of the Case, se Bounty Broker. Joo. Vähän Fallout-mainen meininki tässä näin. Mulla on ainakin inventaario nyt täynnä, niin... No mä just sanoin sitä, kato Henille, kun tää on Obsidianin tekemä. No niin, ylläri pylläri. Peli, niin. Sitten sanon Dr. Klein, joka on myös tuossa New Vegasissa, DLCssä. Aaaa, näin jonkinlaisen yhteyden. Kyllä. Ei me nyt varmaan 300 kuolla. Niin, eikö se, mitä se oli yhdestä, kun sä sut sai? Se yhdessä se tappui meikälle. Jaha. Mut mä en suojelu. Tarvittiinko näitä grupeja muuta? Larva! Juoksu vaan, jos mitä... Se on aika nopea, seuraa tosi pitkälle. Jos niitä on yksi, niin me saadaan se kyllä 300. Okei, mä tää pois. Nice. Nice. Minkä? Siis tää on vesilöyly tai semmosen leili vai mikä se, että siinä saa talletettua vettä silleen, ettei tarvi koko ajan olla metsästyskanttiini, joo. Miksi Rami on täällä hevon perseessä? Mä löysin täältä miekan kivestä. Mä oon lähtenyt tutkimaan. Rotten larva blade. Oi. Mä löysin muuten jotain nyt täällä. Mulla vilkkuu tää mun skäbi. Mä löytän jotain salaista täältä. Mä tämmösen kaatuneen puun päällä. Siellä on muuten sun lähellä on se ihmeen teltta.
pystyy analyysejä tekemään. Katsotaan missä mä oon. Sä oot aika lähellä, jossain tunnelissa. Mä oon ihan helvetin korkeu. Mä etkin kun tätä nukulaa. Lavenne mait. Oh, kattokaa missä mä oon. Mä löysin larvapleidin. Kattokaa missä mä oon. Missä sä oot? Missä sä oot? Saat jos sen ole. Mä oon saanut puun niinku oksan päällä. Mä oon melkein tässä niinku talon vieressä. Mitä? Sä oot aika kaukana korkealla. Joo. Te voitte olla, mä pelkään niin paljon tätä hämähäkkeä, että te voitte olla sotureita. mä pysyn okay. Täällä. Mä oon aineen, mä pysyn keittiössä. Täällä on taas hämähäkki. Eiku siis toi... Toi noin toi... Murahainen siis. Tap to deposit. Noin. Hei! Tuu paremmin kattoo. Joo. Olis. No. Täällä on tämmösiä jotain tulikärpä sieltä. Joo. Pysköhän... Pysköhän tuommonen tappaa? Missä on? Se ampuu tuolta peräpäästään tuota juttua. Se on flippeni perässä. Ei vittaa ota mua mua. Kaks sä tökkää pelissä? Aah! Mä hetki! Vittuun täältä! Vittuun täältä! Onks Rami tainnut? Mä oon tainnut se 24 sekuntia. Oota, mä tuun. Kannattaa nyt tulla, jos haluat. Ota, se on tällä tää vitun... Ei vittu, mä pystyn juokseen, Se on hidastanut mua toi... 15. Firefly. 10. Onko kattoo? Ei jumalaute. Nyt. Peter, hang in there. You're gonna be okay. Joo. Please, älä kuole. Kiitos. Sitten, oliko jotain muuta, mitä meidän piti kanssa? Nää on sitten vähän ärhäköitä nää muurahaiset täällä. Mm-hmm. Tistle, eli mitä maito valvattiin? No kai ne on, kato, siinä on muurahaiset pesi. Ahaa, joo, kyllä. Niin kuin mä sanoin. Mennään kato putsaamaan. Dungeoni. Kuningatar muuta muurahainen. Siinä, siinä on tota... Mikä? Sotilasmuurahainen. Eiku ei olekaan. Ei, se on ihan... Se on ihan... Ystävällinen työläismuurahainen. Sotilat muurahaiset tuota, tunnistaa, kun niissä on punaiset silmät, ne akroo välittömästi. Oletteko te tonne menossa? En mä kyllä tonne. Tai no ihan sama siis, jos siellä on ei, jotain. En mä lähtis. Niin ehkä voidaan me tutkia. Ah, nyt noin muutkin muurahaiset kimppuun. Pitää tykää vaan. Perikele. Mulla oli oikeesti vaikeuksia tämmösen lyönnissä. Okei, nyt niitä on sitten. Mennään vaan pois tähän. Ne tulee kaikki kimppuun. Mä kuolin. Pesällä. Voi ei. Jos pääsette tulemaan, niin mä oon tässä näin niinku tämmösen raviinin toisessa päässä. Ei tässä oo ketään vartiolla. Mä hoitelen tän. Peter, hang in there. You're gonna be okay. Okei, ne on nyt mun... Ai. Jes, irti vaan. Tää ei ole vähän potioneita tässä. Ei sulla ois mulle yhtään. No mulla on yksi vielä joo. Tiputin maahan. Kato mä kaaduin. Mihin tiputin? Sun takana. Mä tipun, mä tipun.
on kohta kuollut. Kilpi on kyllä ihan hyvä. No niin. Nice. Peter, hang in there. You're gonna be okay. One tiny Pete. Tässä on potion. Tässä mun jalkojen edessä. Mä edän tää smoothie ja mä katon paljon sen hiilaa. Missä se on? Se kyllä kauheesti hiilaa. Tää oli niin huono smoothie, että se tässä on reseptin mukaan. No 40% hipareista jäljellä. Joo, en usko, että nää kannattaa ihan ensimmäisenä. Ota hei, ota multa tota noin, niin mulla pitäisi olla pandake. Mulla oli 2 pandakea, joo, tossa toi. Joo, pandakehan voi kans lennossa käyttää. Joo. Mä oon ihan ready. Vittu, täällä on kato mitään vittua. Vitsi, niitä on paljon. Niitä vaan tulee lisää. Mitäs me hei, mitäs me nyt vaan juostaan tonne sisälle, tonne haetaan se chipsi. Jää, mä meen! What do we have lurking around us? Mitä täällä odottaa meitä? Joo! Täällä on munia. Munia! Otetaan munia! Ei, vitsi ne, ne suuttuu siitä. Täällä on punaista ruohoa, punaista ruohoa. Löytyykö sitä chippiä mistä? Ei ei. Niin siru, hei. Merkataan sen siru. Mä löysin ne. Hei, mä tarvitsin valoa. Science löytyy. Mä tuun sinne, Noni. Sotilas tulee. Antti Enkeä ja löytyy pari kappaletta. Siru löytyy. Yes. Lisää sciencea. Mä olen tulossa ulos. Kyllä mä katon vaan laista tätä. Okei. Jos Nikola saa suojat. Jees, suojakkaa mua. Mitä reittiä ulos? Mistä me tultiin? Staminaa vittu ollenkaan. Nimenomaan. Se on teidän takana, Pysytään yhdessä, niin... Teidän takana. Tähän suuntaan. Seurataan Ramia. Valoa kohti valoa. Onks Nikola messissä? Yes. Täällä on niitä iso kasa. Tosi iso kasa. Ottakaa, onko joku muna siitä? Mulla on munia. Mä otin. Otin yhä. Toi oli Petrille. Täällä tulee sotilaita tosi paljon. Täällä niitä tulee tulossa sisään itseasiassa. Staminat loppu. Mä kiitin munia. Mä juoksen karkuun. Oi oi jes, mä pääsin pakoon. Jes. Okei, mitäs Nikolan tilan? Mä oon pulassa. Sä oot pulassa. Jes. Mä tiputan nää kämpille ja... Sitten tuun apuun. Let's go. Ei tarvii, me tullaan täältä. Vois käydä anonsaamassa sen. Ryöstö. Se oli ryöstö, joo. Tää oli, tää oli ne... munan ryöstö. Munan ryöstö. Kyllä. Mulla on edelleen porukkaa perässä. Mulla vaan viekin itseasiassa porukka. Joo. Tripwire bomb. Nice. Oho. On vaan alisoin, me tapellaan. Mitäs sä oot löytänyt? Mikäs mikä tässä? Se näyttää sulalta. Sulka. Paitia ja tuulin tarvitsi. Feather. Katsotaan, joo. Mutta onkin, se on sulka. Miettikääs kuka iso se, jolla näitä sulkia on, niin on se. Tai joku varis tai tämmönen. Joo. Niinpä. Crow feather. Miettikää, kun sitä vastaan menisi. Sinähän menet sitten tökkimään keihällä. Boss fight sitten tiedossa.